Vatsanpuoleinen pakaralihas on tutkimusten mukaan turvallisin alue lihakseen annettavalle injektiolle. Ventrogluteaalinen alue kattaa pienen ja keskimmäisen pakaralihaksen. Alue on helposti paikannettavissa, sen rasvakudoksen määrä on melko pieni, eikä siellä ole suuria verisuonia tai hermoja. Injektion antoon tarvitset särmäisjäteastian, tehdaspuhtaat suojakäsineet, käsien desinfektioaineen, desinfiointiaineen, taitoksia, kaarimaljan, vetoneulan, ruiskun, pistoneulan, lääkkeenlisäystarran, laastarin sekä lääkeaineen. Varmista, että ruiskut, neulat ja lääkeaine ovat steriilejä sekä tarkasta pakkausten voimassaoloaika. Käsiä desinfioidaan alkoholipitoisella desinfektioaineella 20–30 sekunnin ajan ja annetaan desinfiointiaineen kuivua. Tämän jälkeen puetaan tehdaspuhtaat suojakäsineet. Ampullista lääkeainetta otettaessa käytetään vetoneulana suodatinneulaa. Yhdistetään suodatinneula ruiskuun. Huomioi aseptiikka. Älä kosketa ruiskun mäntään tai neulojen liitoskohtiin. Taita pakkausmateriaalit niin, etteivät ne kosketa puhtaita alueita. Näin varmistat aseptiikan injektion käyttökuntoon saattamisen aikana. Desinfioidaan ampullin kaulaosa ja annetaan sen kuivua. Tämän jälkeen katkaistaan ampullin kaulaosa. Poistetaan suodatinneulasta neulan suojus ja vedetään lääkeaine ruiskuun. Poistetaan ruiskusta ilmakuplat vetämällä mäntää alaspäin. Poistetaan suodatinneula ja hävitetään se särmäisjäteastiaan. Työnnetään nestepintaa ruiskun yläosaan ja yhdistetään ruiskuun pistoneula. Kiinnitetään ruiskuun lääkkeen lisäystarra. Ventrogluteaalisen alueen paikantamisen anatomiset maamerkit ovat reisiluun iso sarvennoinen sekä suoliluun korkein kohta ja etuharjanne. Sairaanhoitajan vastakkainen kämmen asetetaan potilaan reisiluun ison sarvennoisen päälle. Vasemmalle pistettäessä paikantaminen suoritetaan oikealla kädellä ja päinvastoin. Sormet avataan niin, että etusormi sijoittuu suoliluun etuharjanteelle ja keskisormi suoliluun korkeimpaan kohtaan kainaloa kohti. Peukalo osoittaa potilaan etureittä kohti. Etu- ja keskisormen väliin jäävää V-kirjaimen muotoista tilaa kutsutaan von Hoschetterin kolmioksi. Kolmion keskellä on injektion antoalue. Tärkeintä on, että kämmen on aina reisiluun ison sarvennoisen päällä. Varmista lopuksi pistokohta tunnustelemalla. Ventrogluteaalinen injektio voidaan antaa myös vatsamakuuasennossa, selinmakuuasennossa sekä istuma-asennossa, mutta ei koskaan potilaan seistessä, koska pistotilanteessa lihaksen tulee olla rentona. Desinfioidaan kädet uudelleen sekä puetaan tehdaspuhtaat suojakäsineet. Desinfioidaan pistokohta ja annetaan desinfiointiaineen kuivua. Käytetään Z-tekniikkaa ja pistetään neula 90 asteen kulmassa. Jätetään turvallisuussyistä neulasta 1/3 kudoksen ulkopuolelle.
Aspiroidaan vetämällä mäntää taaksepäin ja varmistetaan, ettei neula ole verisuonessa. Jos ruiskuun tulee verta, neula on verisuonessa, jolloin injektion valmistelu aloitetaan alusta. Jos verta ei tule, injisoidaan lääkeaine hitaasti. Poistetaan neula ja vapautetaan Z-tekniikka. Painetaan pistokohtaa taitoksella. Suljetaan neulan suojus ja hävitetään neula särmäysjäteastiaan. Tarvittaessa laitetaan pistokohtaan laastari.